Guata juniorinka! Mä pistin hetki sitten tulos semmosen videon, missä mä pyysin kyssäreitä ja nyt mä voisin vastata niihin. Onko sulla miiden kriittejä? Jos on, niin missä on sun suurin fani? No mä käyn esimerkiksi luennoimassa kouluissa kiusaamista vastaan ja nettikäyttäytymistä unohtamatta ja yleensä niiden jälkeen pystyy sit miittää ja kriittää ja ottaa kuvia ja muuta. Sitten on näitä tapahtumia. Mulla oli somestara hyvän tekemisottelu hetki sitten, missä oli miiden kriittejä. Heinäkuus Karjurokis meillä on somestarat vastaan Karjurok Allstars futispeli, minkä jälkeen on kans miiden kriitti. Miksi vasta nyt eka video? Mä en tiedä. Se on varmaan siitä, kun mulla ei ollut välineitä jäljellä ja muuta ja mä oon tehnyt TikTokia niin paljon, ollut paljon kaikkea. Mä tiedän, mut hei, nyt me ollaan tää. Voitko tulla Herralan koululle moikkaamaan joskus? No, näissä kohti yleensä, kun mua pyydetään eri kouluihin, niin mä pyydän, että vinkkaa opettajalle tai rehtorille ja näytä jotain mun kiusaamisen vastaisi video tai mitä vaan. Ja sano, että on vuoden raumalainen, se on aika kova nykyään. Et jos muuhun ottaa vaikka yhteyttä, mulla on... Minkä ikäinen oot? Mä oon 26. Milloin tuut Jyväskylään munkaan kepulle? No, katotaan. Editoitko CapCutilla? Siis TikTok-video mä editoin sillä joo, kun se on niin nopea ja selkeä hyvä. Osaako mursut lentää? Ei osaa. Tuleeko haastevideoita tälle kanavalle? Vitsi. Tuleeko haastevideoita tälle kanavalle? Joo! Vitsi, kun nahoin, että osaa! Ja koska tää on kuue, tää on juniorinkaan, niin nyt otetaan kysymyksiä juniorin. Sä saat nyt kysyä multa kysymyksiä, tehdään näin päin. Mikä auringon muoto sun on lempi? Mikä on mun mielestä paras auringon muoto? Joo. Pyöreä. Mikä on mun lempi valon muoto? Joo. Vaalea valo. Haluaisin mun okei, no kumpi on kivampi, kissat vai koirat? Kissat, koska en ole allerginen niille. Mikä on sun lempi ruoka? Makeesti ja makaroni. Ja makaroni rikässä venistä. Ja kun sen on kuivatettu, niin syödään sekin. Mikä on sun lempi lasten ohjelma? Kysy multa. Mutta voisit vaan sanoa vielä muuta, minkä lempivalonmuoto mulla on. No mä nyt kysyn sen saman sulta, että mikä on sun lempivalonmuoto? Aurinko. No niin, no joo, eli vaalea valo. Vaalea valo. Korjatkaa, jos mä oon väärä. Tykkäätkö sinä aikuisten leikoista vai etsisit? Aikuisten leikoista? Tarkoitatko sä niitä isoja leikoja vai? Joo. No. Sä oot kattonut niitä Lego-rakennusvideoita, niin tuolla on ihan kiva katsoa. Ne on tosi hienoja. Joo, mutta tykkäätkö niistä? No ainakin siitä Real Madridin kotikentästä. Siitä jalkapallokentästä, kun se tekee sen Lego. Ainakin siitä. Jopa tykkäätkö, kun tänne rakennat sen? Voitain me joskus... Osaat 7-vuotiaat. Ja voidaanko me mennä sun ottamaan sen? No, sä voit silloin ostaa mulle sen, jos sä muistat tän vielä. Joo, sit kun sä täytät 18 vuotta, niin miten sä haluut synttärilahjaksi? Aikuisten leegoja ja iso aikuisten tehtäväkirja. Millainen on aikuisten iso tehtäväkirja? Sellainen, missä aikuiset vaan pystyy. No mitä kaikki tehtäviä siinä sit olis? Siinä on tehtävänä etsiä kaikki samat yhdestä kuvasta. Eikö toi vähän tommonen tommonen koululaisten tehtäväkirja? Ei. Eikö? Ei, se on aikuisten tehtäväkirja. Mikä on sun lempilyhty? Lempilyhty muoto. Lempilyhty. Ai mun lempari lyhty. Mikä on mun lempilyhty? Tavallinen vai ihan tavallinen? Ihan tavallinen. Jos joku sanoo, että koulun kokeet on vaikeita, niin vastatkaa sitten näihin. Kysy vielä joku tosi vaikea kysymys. Joku oikein hirveen vaikea. Mikä on sun lempi seinän tapetti? Mikä on mun lempi seinän tapetti? Varmaan Kuule, mä en osaa oikeesti vastata tuohon. Varmaan joku semmonen hentohaale, missä on semmosia näkymättömiä kuvioita. Voi olla, ettei nyt tullut täysiä pisteitä. Mikä on sun lempi tapetti? Missä on ummituksen ja hirviöiden ja pahojen luolien ja piikikäisten osustien kuvio sellaisesta. Minä tykkään niistä, koska tykkään niin paljon hirviöistä.
No pystyisikö se sun huoneessa nukkumaan, jos sulla olisi tommonen tapetti? Mun pitäisi laittaa niitä. Niin, pystyisikö se nukkumaan sun huoneessa, kun sä oot just nukahtamassa, sit sä katot seinää ja huomaat, että hirviöitä ja miten sä oot luolia ja... Pystyisikö se nukkumaan sun huoneessa? Joo. Niin on valot kyllä on pois huoneesta, kun nukutaan. Näin mä ymmärrän. Joo. Otetaan bonuskysymys tähän loppuun vielä. Kysy isiltä ihan mikä kysymys vaan. Mikä on lempitalo? Mikä on mun lempitalo? Joo. Mikä on kerrostalo vai omakotitalo? Kyllä mä ehkä enemmän tykkään omakotitalosta. Mä tykkään kerrostalosta. Niin, mutta tällä hetkellä tykkään enemmän kerrostalosta. Mut joskus sitten omakotitalo. No nyt minä pinnan omakotitalosta, mutta enemmän pinnan tuolta niistä. Noni. Tää oli Q&A Juniorin kaa. Pistäkää lisää kommentteja, mä vastaan niihin. Ja hei, ensi videon pariin. Ciao!